Oikein helppo yli sumppuun lopussa ja vasen täys. 6. Oikein eri yli. 4. Vasen K pyöree. Ja oikein helppo jatkuu oikein tiukka sumppuun vähän. 100. Lyhyt vasen, heti oikein tiukka risteys. Jatkuu oikein eri miinus. Ja vasen tiukka pyöree. 3. Oikein K. 3. Vasen eri miinus yli sumppuun. Ja oikein helppo yli 6. Vasen eri miinus lyhyt pidä. Ja vasen eri yli sumppuun vähän. Ja oikein täys yli puottaa. 121. Vasen tiukka yli pidä. Ja vasen K pidä. Yli viettää 8. Oikein tiukka sumppuun vähän. Ja oikein eri yli 6. Vasen K miinus yli pidä. 6. Vasen K pyöree pidä. Ja oikein K 2 osaa. 4. Nyppy keskeltä 4. Oikein eri miinus pidä puottaa. Ja oikein tiukka pidä. 3. Vasen tiukka yli. Ja oikein eri. Ja vasen eri ylös. Jatkuu vasen helppo. Ja huomio oikein eri miinus lyhyt. Ja vasen K miinus puottaa. Pidä. 3. Oikein eri. Jatkuu oikein helppo 61. Oikein helppo 6. Oikein tiukka ahdas risteys. 3. Hyvin sattu. Vasen K pyöree 2. Nyppy vasen laita ja vasen helppo puottaa. Jatkuu vasen tiukka. 81. Varo rytky pidä vasen laita ja oikein K miinus lyhyt. 81. Vasen K miinus jatkuu vasen helppo lyhyt. Ja oikein K miinus kapee. Toistan oikein K miinus kapee. 4. Vasen tiukka. 6. Oikein eri miinus. Ja vasen helppo lyhyt. Ja oikein tiukka helppo alku hämää. Jatkuu. Oikein eri miinus. 6. Vasen tiukka alussa yli hämää. 8. Oikein K miinus. 4. Oikein eri miinus alussa yli varo pomppu. 6. Nyppy ylös ja oikein tiukka ahdas risteys. 101. Vasen tiukka, lyhyt ja oikein eri miinus. 121. Varo polanne. Toistan varo polanne. Vasen eri miinus pidä ylös. Ja oikein eri miinus yli pidä. 6. Oikein helppo. Ja vasen eri miinus. Toistan vasen eri miinus. 81. Vasen K pyöree. Pidä kapee. 8. Oikein tiukka kapee risteys. 100. Vasen K pitkä pyöree. 100.
Oikee K miinus, lyhyt pidä, kapea 121. Joo. Oikee eri miinus, yli pidä 100 ylös. Vasen eri. Toistan vasen eri 8. Vasen K miinus, pidä 150 alas. Huomio, nyppy ja vasen K, pidä. Huomio, nyppy ja vasen K, pidä 8. Oikee helppo yli. Pinoilta jatkuu oikee eri miinus 100 alas. Anna tulla. Nyppy keskeltä keventää. Joo. 120 vasen helppo alas. 6. Täällä vasen helppo alas. Vasen helppo alas 6. Nyppy keskeltä 100. Oikee eri 100. Oikee K sumppuun vähän ja vasen helppo ylös. Jatkuu. Vasen K miinus. Nypyltä pidä 6. Oikee eri miinus ja vasen K miinus. Ja oikee K miinus yli maali 100. Kiitos. Kiitos. Nyt oli ralli. Nyt tuli rallia hei.